Haluuks mä kovempaa? Joo. Olkaa hyvä. No niin. Toi on jännittävä hetki. Vilman 12-vuotis synttäritreenit. Paljon onnea, Vilma! Jee! Onneksi olkoon, Vilma! Paikka. Ja nyt tapahtuu kolmas markeraus. Paikka. Katsotaan miten lentää. Hienosti Mikko heitti. Ja ränkättää hienosti. Toinen. Ja kolmas markkeraus lähtee. Paikka. Noin. Nyt ota se. Ja Vilma lähtee ensimmäiseen noutoon. Katsotaan. Löytääkö? Löytääkö? Ei löytää. Nyt katsotaan mielenkiinnolla. Tuoko sen yhden? Tuo yhden. Hyvä Vilma. Katsotaan ohjaajaa, mitä tapahtuu. Minkälainen palautus. Tiputtaako? Ei! Ja seuraava nouto. Ai, nyt miettii, mihin mennä. Mene Vilma. Ota sieltä vasemmalle. Kaara. Ohjaaja hermostuu. Näyttää jotain ihme suuntaankin, mutta koira ei kerta kaikkiaan tajua suunnasta mitään. Yrittää viheltää. Vilma! Huutaa jopa. Ja koiran häntä heiluu. Nyt kyllä heittäjä voisi vähän avittaa. Vilma! Ja siellä Mikko ränkättää hienosti. Ja Vilma menee. Varma noutaja ohi. Noin sai suuhunsa toisen markkerauksen. Hienosti. Ja mitä tapahtuu? Pissa. Vilma pissaa. Ei pissaa. Pissaahan eikä pissaa. Tule! No ei hän pissannut. Hienosti. Ja nyt katsotaan luovutus. Ohjaaja hermostuu. Katsotaan pysyykö pinna. Hienosti ja käteen. Ja rauhallinen lähetys Ja Vilma lähtee. Vasemmalle. Kulta vasemmalle. Mene. Juuri. Noin. Ja noin on kolmas markkeraus suoritettu. Loistavaa Vilma. Ja nyt katsotaan. Pissaako? Ei pissaa. Ai kun menee hienosti ja häntä heiluu. Ja ohjaaja on rauhallinen. Ja dami käteen. Nyt menemme haastattelemaan ohjaajaa. Nonni, otahan koira viereesi. Noniin, tuu se. Tyylivapaa. Se on hieno. No miltä tuntui? Kiitos. Mukavalta tuntui. Vilma toimi niin kuin aina ennenkin. Niin. Varmasti ja luotettavasti. Ja Vilma on uskollinen omalle tavalleen. Kyllä. Mutta yksi mikä nyt täytyy sanoa, Vilma toi yhden kerrallaan. Näin Ei oli. kaikki kolmea. Se. Ja mikä hienointa, damit pysyi ehjänä. Kyllä, näin oli. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä Vilma. Vilma 12V. Ja kiitos treeniporukka. Nyt voit kuvailla treeniporukka. Ja siellä on meidän tukijoukko. Hyvä Vilma. Meidän ihana treenikaveri.